Nyt ollaan tosiaan täällä Herttoniemen metroasemalla ja täällä meillä on 3 tämän kesän Pilot Green-kokeilua. Meillä on Spolia Designin ekokatos, joka on tehty kiertotalousmateriaaleista, ja sen lisäksi meillä löytyy tuolta Sitovesen ja Rakennusbetonia Elementti Oyn toteuttama kasviseinä, joka on tuolla Herttoniemen metroaseman seinässä, ja sitten siellä saman metroaseman katolla löytyy vielä sitten Block Gardenin ja Humblebee Housing-projektin toteuttama tämmöinen niittykatto. Tämä Herttoniemen metroasema on sellainen, että tässä on ikävästi vähän tällainen niin kuin viherkäytävä katko juurikin tällä alueella. Ja tällä puutarhakatolla pyritään luomaan pölyttäjille parempia olosuhteita tällaiseen tiiviiseen kaupunkiympäristöön, josta ei niin paljon sitä vihreyttä oikeastaan löydy. Eli just tällaisissa paikoissa me pystytään tuomaan lisää sitä kasvillisuutta tällaisilla helpoilla väliaikaisilla ratkaisuilla just siihen aikaan, kun pölyttäjät sitä eniten tarvitsee, eli tässä alkukesästä ja keskikesällä, jotta löytyy ravintoa ja levähdyspaikkoja. Suurin kustannus yleensä, mikä syntyy tällaisista viherratkaisuista, on juurikin se huolto. Et siellä joudutaan käymään kastelemassa sitä usein tai joudutaan käydä tsekkaamaan, että onko kaikki kunnossa. Niin tällä automaattisella kastelujärjestelmällä ja sensoreilla me pystytään huomattavasti vähentämään näitä huollon kustannuksia, jolloin sitten on mahdollista toteuttaa useampia tällaisia paikkoja. Se on paljon helpompaa ja käytännöllisempää. Älykkään pölyttäjäpuutarhan päätavoite tässä projektissa on tarjota pesäpaikkoja lähiympäristön pölyttäjille, kun on ohikulkumatkalla. Tavallaan tarjota tämmöinen niin kuin pysäkki heille, missä he voivat syödä ja levähtää, ja myös kerätä lähiympäristön kasvistosta tämmöistä biodiversiteettidataa, ja se me tehdään kimalaisten ja näiden villimehiläisten avulla. Kimalaispesillä ja eDNA-analyyseillä tässä tutkimuksessa on semmoinen rooli, että kun noi kimalaiset lentelee siinä lähiympäristön kukissa, niin ne tuo niistä kukista DNAta sinne takaisin pesäänsä. Ja sitten kun nämä kimalaiset on kerännyt meille sitä eDNA-dataa käyttöön ja me ollaan analysoitu se, saatu kuvaa siitä lähiympäristön biodiversiteetin tasosta ja tilasta, niin sitä dataa hyödyntämällä me voidaan tehdä sitten tähän dataan perustuvia istutuspäätöksiä. Et kun esimerkiksi ensi vuonna mietitään, että minkälaisia kasveja tähän kannattaisi nyt tälle hyvin rajalliselle neliömäärälle istuttaa, niin voidaan katsoa, että kimalaisten mukaan nyt sieltä on puuttunut alkukesästä näitä kasveja, loppukesästä näitä kasveja, ja sillä tavalla kehittämään tätä viherkattoa sillä tavalla, että se toimii paremmin kimalaisten ja lähialueen pölyttäjien näkökulmasta. No me ollaan tehty tähän semmoinen esivalmistettu elementti, eli tämmöinen monikerrosjärjestelmä, joka on tuotu tänne paikan päälle ja asetettu tähän metroaseman lippuhallin ulkojulkisivuun, ja tähän elementtiin on ruiskutettu kasvualusta ja siemenseos. Tässä on pyritty valitsemaan orgaanisia materiaaleja, mutta kuitenkin sellaisia, mitkä pitää tämän rakenteen kasassa. Eli siellä on kierrätystä otettu huomioon näissä muissa materiaaleissa ja sitten tätä orgaanisuutta. Tähän kasviseinään on istutettu 15 eri kasvilajia, joka tietenkin lisää kaupunkiluonnon monimuotoisuutta. Osa kasveista toimii pölyttäjien ravintokasveina, ja samaan aikaan tämä myös vaikuttaa tämän alueen pienilmastoon sekä luo tälle alueelle viihtyisyyttä. Kaupunki haluaa lisätä monimuotoisuutta ja me kaupunkiliikennellä halutaan tehdä osamme. Meidän suuret hankkeet tekee jo tosi paljon, mutta meillä ei vielä ole sitä omaa tavoitetta, millä me voidaan ohjata kaikkia meidän olemassa olevia kohteita, ja sen takia tämä Pilot Greenin testikokeilu on ollut tosi tärkeä. Tietenkin sitä kautta, että näitä pilotoidaan ja kokeillaan, niin se mahdollistaa sen, että näistä pystytään tekemään kaupallisia versioita, joita sitten voidaan tarjota kaupungeille ja yrityksille ja muihin paikkoihin, missä sitä lisävihreyttä aina kaipaa.